Tältä näyttää siis ihminen, joka on menossa kotiin. Olemme siis matkalla Kersilön kohta perille. Kersilön pitkät pellot hyllyy sillä valtoimenaan ja se on semmoinen paikka, missä multa on mustaa, ruoho vihreää, höyrylaivat ajelee pitkin satamia ja soittelee torvillansa fanfaareja meille ja joutsenet lentää käsi kädessä siellä kanavaa pitkin ja vähän kaartelee siellä vedenpintaa hipoin. Eli kohta ollaan siellä. Ja oli tarkoitus vähän poikan kanssa sinne laitella teippiä kikottimien pintaan ja mä oon kohta Rovaniemellä menossa. Ja tajusin just, että tähän mulla on perkele teippiä yhtään mukaan. Onneksi minun kaiken kattava planetaario kertoo mulle, että Rovaniemellähän on motonet. Pitää käydä siis ottamassa pitstoppi siinä ja hakee vähän Uberia. Katellaan mitä saadaan aikaiseksi. Huomenna laskeutuneen Rovaniemen motonet alueen. Hyvät alkamatkalaiset, joiden kiinnittämään turvavyöhneet, jos on täällä vielä niitä kiinnittäneet, koska matka on meillä takana jo useita satoja kilometriä. Nyt olisi kolmia aina toinen. Kyllä, täällä nyt sitten olemme Motomatin syövereissä. Ja täällä. On aina niin kiva nähdä. Oikea meininkiä. Ja otetaan... Otetaan mess ready. Se on semmonen takuuvarma, vaikka ei vielä oikeesti tietää mitä teipataan, mutta teipataan jotakin mess ready. Se toimii aina. Tältä näyttää ihminen, joka on saapunut pitkän marssin jälkeen, on ollut koko matka ihan into piukeena ja tulee määränpäähän, niin täällähän sataa paskaa taivaalta. Ei hyvä ollenkaan. Ei. Pajat on kuulemma sillä välin homman, että tälle on kuin talli. Tämähän on jumalauta jäätävä palatsi. Täällä on niinku oikeannäköisiä moottorikelekkoja. Kauheat systeemit täällä. Kato. Siellä on keittoakin näkyy. Täällä sipu on ippu pajottaa vesitötterä. Hyvää päivää. Öljyjä vaiha. Jaa, sulla on öljyt tässä. Kelekkalla heillä oli kisa, missä voittajamies pääsee joku randomi mauri pääsee vetämään tällä Sodankylän vesikrossikisossa tällä tötterällä. Nyt ne Sipo Ippo täällä insaa sitä viimeisen päälle iskuun. Ja siinä on tuoveriset. Mölökyrät tulee tuohon kelekkaan. Siinä on vähän palakosta. Me käytiin päivällä hakemassa Motonetista Mesfrediä, joka nyt sitten osoittautuu ihan väärän väriseksi tähän keltavalakoseen kelekkaan. Tämähän on suoraan Mes Yellown värinen kelekka. Uskokaa tai äläkää, että se on sen värinen, kun tämä kasataan. Niin meidän täytyy nyt ehkä sitten kuitenkin hylätä se Mess Red setti, mikä käytiin hakemassa. Ja meidän pitää nyt tehdä kikka kakkonen, että me saadaan Mess Yellowta tänne haltuumme. Tultiin siihen tulokseen, että me tarvitaan siihen 8 kappaletta isoa Mess Yellowta. Ja koska me ostettiin vahingossa Motonetista sitä Mess Rediä, niin sehän on eri väristä kuin Mess Yellow. Niin tuosta näppäillään kännykällä tässä sitten pikku tilaus kaupasta. Me taas on tuosta iso määrä 8. No niin, eli nyt meillä on ei painella liikaa nappeja. Mess Yellow siellä ostoskorissa 96€. Ja koska Sipola on perse auki, niin meillä on tähän Kelekkalahen Vater-osaston alekoodi. Vater, tallenna. Saahan pikku alennus tästä hommasta. Noin. Ja me ei nyt jouvata tilaamaan. Me tilataan nää Sipo-Iipolle. Eli Jani on etunimi. Tänne vetastiin Sipolon kaikki salaiset tiedot.
Sitten me halutaan tilata se posti pienlähetyksenä. Jotta se tulee nopeasti. Maksetaan se checkoutilla. Hyväksytään toimitusohjeet, tilaa. Internetti ruksuttaa. Ja kiitos tilauksesta se Jani Sipola. Olet nyt ostanut helvetinmoisen läjän Mess Yellowta. Ihan järkyttävän mauton tää kanapuikko. Jätkät sanoo, että nää on hyviä. Tää maistuu millekään suu tuntumankin ihan kummallinen. Niin kuin huomataan tuosta, niin se on perjantai-ilta. Maanantai-iltana tilattiin teipit. Nyt on perjantai-ilta. Tässä on meidän kilpailun onnellinen voittaja. Keltanokkamies. Saat esitellä itsesi, jos haluat. Moi. Noniin. Ja teipit on tuossa. Täällä näyttäisi, että meillä on Mess Yellow. Ja sapu. En edes muistanut, että meillä tulee tämmönen ohojekki täällä mukaan. Tää on kyllä hyvä juttu. Nyt tietää, miten hoidetaan tuosta roviosta semmonen kisakuntainen kiko. Eli tässä meillä on huomisen päättähti, tämän päivän rovio. Siihen laitetaan nyt sitten Mess Bluuta. Niin tossa vähän mietittiin, että jos pitäis tänne poskeala laitaa, jonnekin tänne jotakin juttuja. Liukurunkoihin, eli tänne. Sitten pikkusen jonnekin tänne perään jotenkin. Sillä aikaa pikkuhiljaa kulkee se kikoti. Tuohonkin. Täällä ollaan vähän saatu eteneen hommaa ja pettiin kummallekin puolelle. Tää on tietenkin vähän hankala hahmottaa, kun tää on taas palasena tää kikotin, mutta molemmilla puolella on nyt tämmöset ja meillä on mennyt tässä kohtaa hommaa kaksi isoa palasta teippiä. Mess Yellow eikä Mess Blue, kuten se sanoi sillä alussa. No hii. Tämä tässä. Se on tuohon liukurunko. Voin muuten kertoa, että ne, jotka tekee liukurunkoja, niin ne on vittumaisia miehiä. Oli vähän rantalapikolla. No meidän mielestä siinä oli vähän semmonen, sanotaanko ahassavot oli tuo liukurunkohomma, mutta se on nätti. Vittu. Ja se on kelluvaa tuo Uber-teippi. Tää voi upota enää, jos telaa vai vees. Nyt saatiin vähän teipottua. Ja meillä on tullut taas tässä teippauksen aikana tämä vanha juttu, että me ollaan nyt jätetty alkoholi, koska teipataan. Mutta perkelekö en muista, että minne? Jos just äsken kirvattiin, että meillä on vielä vähän teippaus kesken ja joku 10 tuntia ensimmäisen lähtöön, niin täällä meillä on vepa. Täällä näin. Päivä. Vepalla on vielä vähän enemmän kesken, kun sillä meni moottori tuossa pari tuntia sitten. Tämä on menossa jo kassaan päin. Niin, se on menossa jo kassaan päin. Se on käynyt kampurat oikaisen ja systeemit laittamassa. Sillä on vähän enemmän niin sanottua teippausta. Eli laiteltiin vähän Mess Yellowia tänne pitkin tötteröä. Meillä meni tähän 7 isoa paloa. Ja nyt sinne pitäisi olla tehoakin. Huomenna mennään katsoa, että miten aloittelija klaaraa. Nyt nähdään se sitten, että miten se huilaa. Mitä on Jarkko mieltä? Meneekö hyvin tuo kenekka, kun on teipattu? Teipithän on helketin hyvät, joo. Sipon on se aion, on vähän mitä on. No just näin.
keksinyt pahoja aikaa. Nyt sen kaikki tietää. Kaikki tietää, minkä tiesi jo. Tuhaneen maalissa. Jumalissan. Huilas. Kiitos teippiin. No niin, kävit ruopaseen sitten pohoja ajat sen. Saatto Heikkilä sinä no, ei tuntunut missä. Mikä tuo peräkirjoittamaan sivulle. Teipattiin tuo kelekka, niin paljonko teippien vaikutus tää homma? No, ainakin 200 heppaa missä on.